Palkkioiden päässä tulee lentämään teidän editsenne Suomen ilmavoimien ylpeys. Nyt liikkeellä Midnight Hawks. Tänä vuonna osastoa johtaa ensimmäistä vuotta kapteeni Olli Väätäinen, hänen vasemmalla siivellään lentää kapteeni Henri Vuoristo, oikealla siivellään luutnantti Jonne Hovilainen ja korjattu numero 4 osaston johtajan alla lentää kapteeni Henrik Väret. Hyvä yleisö vasemmalta ilmavoimien ylpeys Midnight Hawks, ladies and gentlemen, the Midnight Hawks.